Hei rakas äiti, nyt juhlitaan. Kaikki rakkaat koolla ollaan vaan. Salaisuuden säilytimme, kun suunniteltiin tätä ihanaa matkaa. Kakkukahvit, naurut, laulut soi, kun sun juhlapäiväs viimein koittaa. Oi, ja Henna ja Janne huutaa vaan. Paljon onnea Tarja, paljon onnea vaan. Ano Pionille, täti Hennalle, rakas sisko Tuulalle ja Jukalle. Oot ystävä, kuuntelija, neuvonantaja. Meille kaikille sä oot sydämen majakka, kun elämä vie ja vuodet kuljettaa. Sä kannat valoa ja iloa mukanaan, ja tänään me kiitetään, että oot just sä. Ja ihanin päällä maan. Oot äiti, sisko, täti, ystävä, anoppi ja serku, ihana. Moni ruuli, mutta suurin lie, että oot just sä. Ja paraskin siin viel. Sun tiskiharja ei koskaan lepää, kun kupit katoaa ennen kuin edes tajuan. Voittaa uuden kupin! Kuuluu sun suusta. Ja sitten se tarina, joka jäi mieleen, kun Henna kuuli sanat vähän pieleen. Tarja kun pyys pölyhuiskua, vaan mut kuuli hän on lesbo ja nauru raikaa taas. Ja vaikka ei kaikki nyt päässytkään mukaan, niin terveiset tuuli tuo heiltä mukanaan. Jessi sua muistaa ja hymyillen sanoo, täti oot rakas ja ihan paras. Ja sitten kuuluukin pienen ääni, mamma rakas, onnea sulle, sä oot maailman paras ja rakkain meille. Ystävät kaikki myös ne kaukana, toivottaa iloa ja onnea jatkuvaa. 60 kynttilää sun edessä loistaa, ja pölyhuisku ylpeänä ilmassa huiskua. Lihapullat, mokkapalat, legendaa ne on. Kahvikupit katoaa kuin taikaa se ois. Mut me rakastetaan sua just noin. Tarja, oot paras ja vähän hullu, eiks se mene just noin? Nyt nostetaan maljat ja tanssitaan, meripauha ja me nauretaan. Rakkaus meitä yhdistää, kun sua tänään juhlitaan. Hei Tarja, teetän oma tähti, sä oot syy mistä tää idea lähti. 60 kynttilää sulle loistaa, ja elämä kauniina jatkuu ja se on mukavaa. Hei rakas äiti, kiitos niin. Sä oot lahja meille, rakkailta terveisiä.